Tuo ilme on kyllä hyvä. Joku 10 vaatsi saa. Se on hyvä, että alaseen, että se kaikkien päälle. Eihän tätä muuten tattelikko vaatatusti, kun tää on ihan sopiva. Venkuja. Niskoja. Venkuja? Joo. Tää on kakkarakkuja. Joo. Oho. Kakkarakkuja. Elikkä... Tuolla nuolla nostat lantio ilmaa, käännyt tolle puolelle ja tolle liikuntiin. Aina vastakkaisella jalalla, nostat lantio ilmaa, sitten vastakkainen jalka vähän kylelleen. Ja nyt siitä tällä vastakkaisella jalalla paljastaa. Niin. Laaturit nousee ylös. Kato. Toinen jalka, muuten ihan vaan toinen jalka. Ja toiselle puolelle. Eikö väreä? Täällä on huomenna. Niin, huomenna jalka. Nyt kylelleen, tuonne kylelleen ja nyt tällä puolella. Joo. Tässä on rapujuhla. No niin, just tommoinen rapujuhla. Joo. Kuuluuks tuo? Rukasta voi vähän ylempää.